Seis, Jusu. Ei ole hauskaa pistää koiria mikroaaltouuniin. Tiesitkö, että mikroon ei kuulu laittaa eläviä olentoja, edes vitsillä? Mikro on vain ruoan lämmittämistä varten, ja mikroaaltouuni voi aiheuttaa pysyvää vahinkoa sinne laitetuille eläimille. Muistakaa lapset, eläinten hengillä ei kuulu leikkiä. Kaikki on varmaan jo nähnyt sen videon, missä se tyttö pistää sen koiran mikroon. Itse vitsi on... Se on silleen vanha, ja siinä ei ole mitään väärää. Mun mielestä sä saat vitsailla ihan mistä sä haluat. Et mä oon nähnyt oikeesti varmaan kymmeniä videoita, missä ihmiset on vitsailu siitä, että ne pistää niiden eläimet mikroon. Tai että ne pistää niiden hamsterin mikroon. Mut se ero on se, että ne ei siinä videossa oikeesti pistä hamsteria mikroon. Mä en ymmärrä edes, miksi tää pitää kertoa ihmiselle, mut ei kai siinä. Tiedättekö te, se olisi ollut hauskaa, jos se olisi sanonut, haha, pistänpä koiran mikroon, kun ei ole muuta ruokaa. Ja sitten kun se avaa sen mikron, se video leikataan siitä kohtaa. Se laskee sen koiran maahan, laittaa mikron kiinni. Jatkaa videota, laittaa sen mikron päälle, niin kuin että se koira ei ole oikeasti siellä mikrossa, mutta se vitsi on vieläkin sama. Niin haha, that's funny, that's funny. Mutta sit se ei ole enää hauskaa. Kun sä pistät koiran mikroon.